Hyvää uutta vuotta täältä Kuusamon Kitkajoen Jyrävään. Tuolla kanjonin purussa kuohuvan Kitkajoen Jyrävän jyrinä. Olkoon se taustamusiikki ja voimavara. Kansalaisaloite kaivoslaki nyt voimalle, joka tuopi Suomeen oikeudenmukaisen kaivoslain niin ihmisille, yhteisöille kuin luonnolle. Kuusamossa on puhuttanut myös jonkin verran tuulivoima. Katsomme, että lisää tuulivoimaa voitaisiin rakentaa olemassa olevan tuulivoimapuiston viereen, olemassa olevan siirtolinjan varteen, kohti Kuusamoa ja Oulun tietä. Siellä on nyt Kuusamon ja Posion rajalla pieni määrä tuulivoimaloita olemassa olevan siirtolinjan varressa ja yleisestikin. Kannatamme periaatteessa tuulivoimaa, mutta se on myös kaavoituksellinen ratkaisu ja sitä kannattaa rakentaa vähempiarvoisiin maisemiin, joita löytyy muun muassa Etelä-Kuusamosta, Koillismaalta laajemmilti ja olemassa olevien siirtolinjojen varresta. Pohjois-Pohjanmaahan yleisesti on koko Suomen tuulivoimavaltaisen maakunta ja tuottaa 42% Suomen tuulivoimasta. Toivomme, että muut maakunnat pääsee Pohjois-Pohjanmaan tasolle. Hyvää uutta vuotta Kuusamon Rukalta. Kuusamon matkailu pohjautuu puhtaaseen luontoon, kauniisiin maisemiin ja kuohuviin koskiin. Me vihreät olemme olleet vaalimassa kaikkea tätä. Tehkäämme yhdessä Kuusamon ja Suomen tulevasta vuodesta entistä vihreämpi. Olen ehdolla eduskuntavaaleissa uudistaakseni kaivoslakia, muuttaakseni Suomea kestävämmäksi, vähäpäästöisemmäksi ja ilmastoystävällisemmäksi. Me tarvitsemme uuden kaivoslain, joka vaalii meidän puhtaita vesiä, on oikeudenmukaisempi ihmisille ja yhteisöille ja muille elinkeinoille. Tässä Rukan edessä on kaivospiirejä ja valtauksia. Koko Kuusamo, Pohjois-Kuusamo, Pohjois-Posio ja Etelä-Salla on varauksien ja valtauksien piirissä. Globaaleja ilmastopäästöjä tulee vähentää, jotta voimme säilyttää nämä kauniit, puhtaan valkeat talvet edes Pohjois-Suomessa. Valitettavasti koko Kitkarukaa Oulankaan alueella aina Riisitunturilta Oulangan kansallispuistoon on kaivospiirejä, varauksia ja valtauksia. Suuri osa kuusamolaisista eri kalluppien ja tutkimuksien mukaan ovat tätä hanketta vastaan. Me kuusamolaiset haluamme lopettaa epävarmuuden tällä alueella ja säilyttää nämä kauniit maisemat ja puhtaat vedet tuleville sukupolville. Tarvitsemme oikeudenmukaisemman kaivoslain, jossa paikallisilla ihmisillä on suurempi päätäntävalta määritellä, mitkä alueet soveltuvat kaivostoimintaan tai jätetään lopullisesti niiden ulkopuolelle. Tämä alue kuuluu yhteen niistä, joita ei kannata uhrata lyhytnäköisen yrityksen voiton tavoittelun tähden. Kevät-talvella meillä Suomessa on eduskuntavaalit ja eurovaalit. Molemmissa näissä vaaleissa suomalaiset voivat olla muuttamassa maailmaa kestävämmäksi, oikeudenmukaisemmaksi ja vihreämmäksi. Olen ehdolla eduskuntavaaleissa liittymällä tukiryhmääni tai tukijoukkoihini. Olet edesauttamassa sitä, että pohjoinen vihreä näkökulma tulisi osaksi Suomen valtakunnallista politiikkaa.
pyrin tekemään kaikkeni ja vähän enemmän näiden ja monen muun asian eteen. Valitse minut asiamieheksesi eduskuntaan. Lupaan tehdä parhaani. Hyvää uutta vuotta kaikille ja toivottavasti palaamme asiaan. Ole yhteydessä.